Impact-tutkimusryhmässä tutkimme, miten materiaalien rakenne, muokkausnopeus ja lämpötila vaikuttavat materiaalien mekaanisiin ominaisuuksiin. Erikoisalamme ovat ääriolosuhteet, kuten erilaiset törmäykset. Tutkimme, miten autoista voisi tehdä kevyempiä ja turvallisempia, miten puhelimen näytön saisi säilymään sen pudotessa lattialle, tai miten kiviporan saisi rikkomaan kiveä tehokkaammin. Pidän siitä, miten materiaalitiede yhdistää perustieteitä, kuten fysiikkaa ja kemiaa, soveltaviin tieteisiin, kuten konetekniikkaan. Minua motivoi halu katsoa materiaalin sisälle ja ymmärtää, mitä siellä tapahtuu ääriolosuhteissa. Yhdistämällä numeerista ja kokeellista tutkimusta voimme kuvata, miten materiaalien rakenne ja käyttöolosuhteet vaikuttavat niiden ominaisuuksiin. Näin voimme tuottaa räätälöityjä, turvallisia ja ympäristöystävällisiä materiaaliratkaisuja. Fyysinen maailmamme rakentuu materiaaleista. Materiaalitiede tekee maailmastamme turvallisemman ja paremman paikan elää.